No niin, ja tervetuloa tästä Hexitin siistiin maailmaan. Joo, me tossa vähän tosiaan off-camera pikkasen rakentelin, mitään joku tunni, puolitoista ehkä. Kasvatin tähän mulle tämmösen hienon kivan metsän ja hakkasin siitä kyllä puitakin vähän pois jo. Tuolla meidän vanha koppi, keppi täällä näin. No mutta hyvin kasvanut nää puskat. Niistä saadaan sapuskaa. Joo, ja sitten tässä on tää tämmönen talo, minkä nyt rakensin tähän nopeasti. Perussetti. Siirsin ton sängyn jo tänne näin. Täältä päästään yläkertaan. Siinä on tommoset kivat ikkunat. Katto vaan puuttuu vielä. Tänne yläkertaan olisi tarkoitus tehdä siis toi jokin makuuhuone ja jotain muut siistiä. Ei kai siinä mitään, pistin tuota tuonne karttaakin tommoseen merkin, että löydetään sitten takaisin joskus, kun lähdetään seikkaille. Ehkä pitää noin koordinaatit ottaa mukaan. Joo, mutta mä myös huomasin tuolla kartassa, että täällä on aika paljon noita torneja tässä ympärillä. Ympärillä, silleen. Sitten tuolla oli se yksi ihme mesta tuolla sen yhden tornin vieressä, niin voitais käydä tänään vähän tsekkailemaan. Mitä heti jos mä sanon? Tsekkailemaan, jos sieltä löydettäis sitä siistiä. Pitäis noi armorit saada jotenkin. Kuten huomatte, tuossa noita saplingeja aika paljon. Jonkun verran tuli hakattua tätä puuta ja kasvatettua. Joo, sit pitäis noi tavarat tuolla toisesta mökistä siirtää tänne näin. Tai voihan tämän pitää tässä näin tämmösenä ulkovarastona. Tuossa on miekka. Anvili voisi pistää tonne kämppää. Noi on tärkeitä, niitä ei kannata heitä menee. Timantei. Tossa ottais nekin ton taloo. Voitais tehdä joku hullu miekka. Ehkä. Otas noin pihvit mukaan. Joo, anta niitä nyt olla siellä. Pimeys tulee ja tappaa kaikki. Mennään nukkuun vähän se. Ihan pikkasen. Jonkun verran. Jysätetään tonne vaikka noin timsut. Mistä toi anvili tohon? Tuo. Siin nukutaan. Zetanaami on niin paljon, ettei järkeä tuu päähän. Tätä, en tiedä. Okei. Kirves ei tarvita. Se on aika huono hapessa. Lapio ei tarvita meidän seikkailussa. Katsotaan yksi juttu. Pystyyks nää yhdistää? Kyllä pystyy. Kiitos sen näkemiin. Joo, noit mulla on. Joo, mä tutkin tommosia dimensional doorekin. Mitä hittoi ne on? Niitä voitais testaa joskus. Pitää noita enderaita vaan löytää. Eikö mitä? Mä en noita pörlei. Pörlei! Just niitä. Mut nyt hei. Käydään tuolla jossain tornissa. Ihmettelemässä elämää. Tännekin pitäisi joku silta tehdä tästä näin tonne noin. Ei tarvitse lähteä aina uiskentelemaan. Jos ei käydä tossa tornissa, käydään tää on paskana. Käydään tuo toisessa tornissa, mitä ei ole tutkittu vielä. Tuolla on vaan se yläkerras, ne kaksi laatikkoa, mitä ei ole katsottu. Katsottu. Missä se on se yksi paikka? Mikä hette toi on? Ah, tässä on tämmöstä. What the fuck is that? Aika erikoisen näköinen puu. Mikä helvetti toi on? Pelikaani. Mennu huima. Siellä se uiskentelee vaan. What? Joo joo. Semmonen. Sukelteli. Hitto, nyt tarvitsi sitä lapia. No, ei saa, että mennään tänne päin. Joo, tuolla on ne kaksi arkkuusia ja ylimmässä kerroksessa ja sitä toiseksi ylimmässä siis ja ylimmässä. Ja se örde suuttuu, jos niihin koskee. Nyt käydään
vähän tsekkailla, mitä helvettiä täällä on. Ei, hitto, onks tää semmonen obsidiani juttu? What the fuck is that? Mimic chest. Nää varmaan hyökkää kimppuun. Äläkä tulko kimppuun! En hiplaa teet kyllä. Vielä. Katsotaan kohta, kun tuun takaisin. Hirveä ääni kuuluu. Ui saatana. Ei koputella siellä. Tämä ei oo mimikki. Jes, aina haluat tommosen. Ei kuka tän hakkaa? Holy fuck! Täällä on kamaa ihan törkeästi. Okei! Haunted armor. Tuko leikki. Sulla on miekka vähän erikoisesti tosta tulee ojossa. Come on, biatch! Ei jänskätä yhtään. Annakaa mulle armorit. No ei ole. Sekin on mimikki. Toi mimikki. Oh. Tääkin tulee päälle. Ihme örde. Örde börde. Kuolkaa nyt pois. Miekka nyt kuuluu aika nopeasti. Ei saa, että hakataan sit nyrkeen turpaamaan. Kuka se nyt hakkaa oli? Onkkari. Mitäs persettä? Ei mitään. Ei tää mikään mimikki ole. Toi oli mimikki. Täältä löytyy kaikki siistiä. Mitä toi on? Mitähän toi tekee? Hyökkääkö se kimppuun? Voi olla. Ei se kyllä hirveästi helaa. Kohta voidaan katsoa. Tutkitaan nopeasti. Sen jälkeen tommonen. Se ei. Humalauta! Humala! Oh, mikä mörkö tää? Minotauri! Ei pysty tekemään mitään, what? Joo joo! Hyvä juttu! Vähän lagitti ehkä pikkasen, en tiedä. Joo, okei, okay, no, siinä. Se oli. Joku Facebook juttu, vähän siisti. Angry Birds invite, jee jee jepsus. Ektoplasmaa löytyi sieltä. Otan tästä mikkiä vähän tuonne. Hei, mikäs tää on? Mistähän se minotauri tuli? En tiiä. Otetaan se tossa vähän porkkichoppi tai steikki. Mimikki tosta noin. Hah? Sehän liikkuu. Hakataan turpaa. Ihan täysin. Ihan turha. Täällähän löytyy hirveästi noita kirjoja. No jees. Mites kirjoja meillä nyt on? Beinis, armessis, armessis, blast protectioni, silkki, firet, aspekti, joo. Ihan jees. Hakataan noin. Hui helvetti tuolla minotaari. Minotaar. Tuukko tänne? Jänskettä. Tuohan se ei pikkasen yhtään jänskettä, kun sulla on hirveä kirves. Mutta ei oo perinä vielä. Oh yeah. Anna mulle sun jutut. Kiitos. Kuka se nyt hakkaa? Mistä tää tuo lisää minotaaria? Oh shit! Nyt hakkaan tätä nyrkeä sitten. Ei haittaa. Ouch. Ai perse. Vähän saa hakkaa. Pikkas. Ai saatana, et muuten tapa mua. Pitäisikö tuohon tällä hakkaa? Oh fuck, se on sen kaverikin. Tällähän saadaan enemmän damakea täytyy. Hei, tota. Mennään tämän piiloon. Ai pylly mulle. Ei oo tommosta niin kuin... Mikä tää on? Iso sydän. Niin, mulla ei ole tota tommos niinku juttuu mukana. Oh fuck. I am so boned. Mistäs mä nyt pääsin johonkin hakemaan tommosta puuta mulle? Mennään tänne näin piiloon joo.
Vähänkö kaiva ylös nyt, jos tää mun kirves kestää. No mikä tää on pikäksi? Joo. Olkoon syvällä. Ei oltu. Outraitti. Otetaan tosta puuta, niin tää meille uusi miekka. Sitten mennään hakkaan vähän lisää turpia. Yeah. Olis voinut sen kirveen kyllä ottaa mukaan. Mitä hittoa tohon on toi? Joo. Vähän lisää puuta. Piu. Pau. Tosta miekka. Noin. Mulla on kyllä toi reppu ihan tän kama. Eikäs haittaa. Mistäs mä tulin? Jostain täältä. Minotaur! Tuukko tänne? Hattu turpaa. Mihin sun kaveri meni? Auts! Tossa noin saa. Mikä tuolla? Sun arkku. Voisko noin nyt hakkaa itsensä helvettiin tää? Ei mahu! Miten mä en pois? Cobblestone, noin, nää. Hei, tää leipä menee. Mitäs mun tää? Voi pyrrö! Täällä on ihan kaikkea törkeetä. Hei, mitä saatanaa? Mistäs noin menee? Tätä en tarvii. Ketä on? Furmeltti, pistäs noinkin. Mikä se oli? Scrap meat, okei. Okay. Ooh yeah. Mitä noin? Pitää varmaan viedä noin kamat pois. Mistä mä tulin? On täällä. Tossa on toi yksi. Mä lähden karkuun. Hakkaa vähän noin. Noin. Ei tää ei oo. Mitä? Joo, kerran himas viedä noin kamat pois. Tullaan takaisin. Mis mä tuolla? Hii. Älä ammu hirveästikin. Vähän se ampuja ei osannut. Joo. Kirjoin nyt on ihan tarpeeksi. Voidaan sit pistää meidän armoreihin joskus, kun saadaan tota... Mikä siitä siinä oli? Tavaraa. Aurinkokin laski just sopivasti. Juuri sopivasti tonne horisontin taa. Voitais muuten tota kasvattaa noita puita vähän tuolla lisää. Tarvitaan nimittäin puuta. Tuohon kattoon. Joo. Pitäisikö tehdä noille kirjoille oma laatikko? Tehdään. Ups. Pistetään se tänne näin. Särkytään. Joo. Ups. Mitäs kaikki me saatiin? Silkki touchi, aika monta lootingi, kakkosta, fire aspekti, bane of hämähäkki juttu, smite, sharpnessi. No, se oli aika hyvä, nelonen. Agua affinity, joo, respiration kolmonen. Protection nelosta, blast protection kolmosta, feather falling, oh nelonen. Jumakalta, noit kun pistää armoreen, niin ei kuolla koskaan. Ehkä pikkasen. Joo, se lapio voitais kyllä ottaa mukaan. Ja pistetään noin muut kamat helppiin kanssa. Pistetään niin tänne. Noin. No pistetään nyt tonne kaikki. Ai, otas puuta muuten vaan mukaan. Ton verran. No ihan sama, voidaan ottaa koko stäkki mukaan.
puuta. Noin. Tehdään uusi lapio. Tarvitaan kyllä uusi tommonen juttukin. Ei kyllä ole rauta, voi mummo. Voi niitto. Oliks mun noita tortseja? Niitä toisessa kärpässä. Tää tuo varastossa. Siinä on hämähäkkiä tuo yläkerros. Pitäis varmaan pistää tortseja sinne. Noin! Mitäs täällä oli? Niin täälläkin oli puuta. Eikö mitä tavaraa? Yritti tulla päälle. Aika monen örkki. Ottaa sinne cobblestone mukaan. Oh yeah! Paljon mulla on 16 minuuttia naattu. Mennään takaisin sinne käydä vähän kikkailevia. Ihmetellään sitä mesta. Ihan pikkasen. Sitten pitää katsoa mitä Indulon asiaa. Hitto kun ne armorit ei tiputtanut armoreita. Olis ollut kova. Ne on kyllä haamu armoreit. Missä se mesta oli? Jossain tää. Jossain täällä. Mikä reikä täällä? Onks se on vaan tämmönen? Wow. Aika cool. Mistä mä tulin silloin? Joku reikä oli tää. Tossa. Mut Mario pystyy vaan popsi. Niinku porkkana. Mites täältä löytyy? Helvetin pimeetä ainakin on. Hui seitan! Räjähti. Aika moista kalmaa. Taas sinne riehuus. Ihme örkkä. Tää ei mikki. Ja lisää kirjaa. Täältä sais mainottu tota kiveä aika kivasti. Tai noita tiileä. Joo, tää tutkittiin toimesta. Tuolla on tommonen örkkipörkki. Tähän sen tampu. Noin on tutkittu. Oh shit. Mistä nää tulee? Hirveen kasa jengi. Ai saatana. Hei, kiitti. Onko sinäkin me tervettisin? Ei olisi lähellä kuolla. Oh yeah. Vähän nyt häiritsee, kun hakkaa tuota ovea tuossa. Lisää kirjaa. Mitä ovenaanko se hakkaa? Tutkinko? No täälläpä se näet onkin. Ei näkästä mitään. Ouch. Tämä on vähän purasee aika kova. Ei perse! Hirveet tykitys, ne on täällä sullekin. Ai saatana. Oh, joo, terve. Hirveesti täällä on minotaure. Siinä. Jeesus. Se lähti juoksemaan. Hirveä mies. No mikä toi pyörki? Toki hyvä, kun noin tippu tommoinen sydämi. Sen mielestä. Noin.
se ei mahu. Nyt lähdetään menee. Mennään kattoo. Hetkinen. Mistä on toi kuullut ääni? Paha sanoa. En tiiä. Jostain. Jostainpä jostain. Siellähän hakkaavat. Ei haittaa. Ei hitto, pitää kyllä viedä noin kirjat taas pois. Joo. Voitaisko jättää tää episode kyllä tähän näin ja... Mä tässä vien noin kirjat tonne ja... Sitten seuraavassa jaksossa lähdetään tonne torniin hakemaan kamaa sieltä. Ja... Katsotaan, jos saatais jotain dimsua tai... rautaa tai jotain muut vastaavaa kivaa kamaa sieltä. Saatais tehty armorit meillä. Aika kova. Kova meininki olisi. Mut joo. Jätetään tätä näin. Mä heitän kamat tonne mökkiin ja jatketaan siitä sitten elämään. Alright. Nähdään siellä päin ja näin päin. Moro.